pitää hommaa lyhkäisemmät panttelut. Mutta eikö se ole semmoinen keskimäärin? Se, kun se kääntää niin tolpat tuolta näin. Siinä on yksi projekti. Action! Pura vaan! Pura! Mennä pää pois! Just noin! Tuut ihan just ohi! Joo! Juuri se pois! Mennä ranteesta vaan! Tulee! Ranteesta vaan! Pitää vaan päästä kiinni! Just sieltä vaan kädellä työnnä! Sinne väliin! Hyvä! Varo triangelia! Molemmat jalat tippuu, sit ohita! Just, paina päälle! Juuri noin! Hieno! Se on sun jo! Sieltä vaan! Jätti käden sinne jumiin! Tarjoa kättä jumiin! Ota vaan se käsi sieltä! Stop! Mä olisin yhden lukkonen, nyt ei enää köysiä edes. Sulla on hyvä saili, nyt teet siitä juttuja. Oi, että hyvä Masi, sinne vaan, just käsi on jumissa siellä. Ei missään, jätätte käden vaan sinne niin. Stop! Ota se käsi vaan sieltä, jos se tarjoaa. Ota vaan se käden, jos se tarjoaa. Selkä! Sitten huukit sisään! Toinen huukit sisään kanssa! Noi, että Masi, hienoa!
Nyt rauhassa haet sen sieltä. Onko kädestä ylös? Onko kädestä ylös? Kunnon paine, vedä littanat se. Flättää se äijä siihen. Onko pääsenyt tarjolla? Kiristät vaan painetta, vaan painetta sinne. Tuna kansio eteenpäin painetta. Painetta, voi just! Mene vaan taakse! Mene vaan taakse! Käännä se toisinpäin vaan ja pehmaa taakse, kun poliittiangeli menee oikein tiukalle. Käännä masi sit selälleen. Tähän avistaa kaveria pois. Jalat leveä, hyvä tasapainoisesti. Luitat sen toisen käden sieltä. Otta se pää sieltä. Toisen käden vaan. Käännä vaan. Käännä jo pysty. Sit pehmaa taakse ja hirveä paine poliisia meillä. Nyt tulee, hyvä masi! Hyvä masi! Tulee, tulee! Tulee, tulee! Hienosti masi, uudestaan vaan! Vai uudestaan vaan! Noin just! Noin just! Tulee! Hakee, hakee rauhoit! Hakee, hakee! Tulee sieltä! Tulee sieltä! Pitää sua hanskoista vaan kiinni! Hae se toinen käsi sieltä vaan! Teet yhdellä kädellä sen sitten! Yksi käsi riittää! Rauhassa haet. Älä väännä turhaa liian omaa ennen kuin se on kiinni kunnolla. Asi tsekkaamaan, sinut on pakko saada. Eteenpäin, päälle, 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 jalkoihin!
Ja tämä on tuo voittaja kaikki tuomaria, niin punainen kulma, vastaan. Ja seuraava.